Joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Mie tulin jo tässä etuaikaan tänne teidän tontille, kun en mie millään kerkiä käy vaan joka talossa silloin jouluaattona. Ja Petteri punakuonokkaan ei ole ollut oikein kunnossa, se on ollut aika pahalla ripulilla. Kattokaapa, kun se on niin persosukulalla ja mie en kerennyt piilottaa niitä joulusukulaita, niin se oli löytänyt sen varaston ja syönyt maahansa täyttä ja siitä se johtuu. No, viime joulunahan sillä oli semmoinen homma, kun se oli löytänyt kinkku varaston ja se oli niin maahansa täyteen kinkkua ja se maha oli niin valtava ja paino niin korkea, että se ei päässyt ollenkaan lentoon. Siksi se meni se viime joulukisen Petterin kanssa aivan hypyyksi. No, sitten sillä on semmoinen ongelma. Sillähän on siinä nenässänsä, niin sillä on se valo ja sitten, mutta sillä on navigaattorihin nykyään. No, se valo kyllä toimii, mutta navigaattorissa on ollut ongelmia. Ei se oikein toimia ja ei se Petteri osaa ilman sitä lentää, niin menee. Minä joutunut katsomaan kaantiekartasta tämän reitin, mihin me menemme. Ja sitten kun ilta on ohi, niin me yritämme sen korvatunturille, mutta eihän se Petteri sinnekään osa. Niin joskus menneen siihen kotimatkaan, että yhtenäkin vuonna oli vaan justiinsa ennen pääsiäistä kotona. Hei hei!